Ihan tuossa. Kamala. Vai mitä? Pian, pipinalle. Myöhäistä, se löysi meidät. Se on muumi. Krista. Voisitko nyt tulla syömään paskaa? Ja meillä olisi vihanne. Olkoon. Krista. Stor. Sano paskaa. Elokuvan. Minä luulin, että katsoisimme Disneyä. Hei kaveri, tässä olisi meille hieman... Tämä on kikentvattia. Oi pojat, onks toi vai muka hirvi?